Oikein paljon tervetuloa jälleen kerran. Jukka pelaa vanhoja pelejä. Tällä kertaa vuorossa on 90-luvulta peli nimeltä Jones in the Fast Lane. Ja tää peli on tämmönen elämäsimulaatiopeli, joka tehtiin MS-DOS-käyttöjärjestelmälle, ennen siis Windowsia. Ja tuossa 2006 niin tästä tehtiin Flash-peli, eli hengitettiin takaisin eloon niistä ajoista. Eli tässä on siis 25 vuotta vanha peli. Jos laski 26 vuotta vanha peli, jos laskin oikein. Tän on tehnyt tämän pelin Sierra Interactive, joka itse asiassa, vai oliko Sierra Entertainment, joka oli vastuussa todella monesta suositusta pelistä siihen aikaan. Oikeastaan varmaan ykköspelitalo 90-luvulla ja 80-luvun ja 90-luvun vaihteessa. Heidän varmaan kuuluisimpia pelejä oli Leisure Suit Larryt, varmasti tuttuja pelejä ne monelle. Ja monet muut seikkailupelit, voidaan näitä seikkailupelejäkin joskus pelata. Mutta tämä Jones on tällainen hauska peli, mitä mä pelailen useasti aina viikonloppuisin. Koska tätä voi pelata selaimessa ja tämä on tämmöinen tosi lepposa peli, suosittelen jokaiselle. Ja katsotaan kohta, mikä tässä pelissä on tarkoituksena. Katsotaan ensin nämä alkuanimaatiot. Elämäsimulaatio. Sun pitää hankkia työpaikka, sun pitää kouluttautua, tehdä rahaa ja tietenkin sitten ostaa tavaroita. Musiikit on kyllä kultaa. Vähän tämmöset midi-äänet. Mini-äänet. Eikö haluta? Tässä on meidän pelikenttä. Se on näin yksinkertainen. Tässä on koko kaupunki, mistä tämä kaveri elää. Tätä voi pelata vuoropohjaisesti useampaa kuin yhden pelaajan kanssa. Valitset tässä hahmon ja valitaan nyt tästä tämä meidän perus ja Antteri tästä vasemmalta. Ja näillä goal-pisteillä ei ole ihan hirveästi merkitys pelin kannalta, mutta siis jos haluaa haastaa peliin, niin ne voi laittaa aika korkealle. Ja sit sä voit haastaa tämmösen tietokonevastustajan Jonesin. Ja, otetaankohan Jonesin mukaan tähän näin? Voidaan me ottaa Jones mukaan. Play fair. Laitetaan sille samat ghostit kuin mulla. Ai niitä ei voi valita. Okei. Ihan ensimmäisenä täällä tää kaveri on tässä yläosassa ja se asuu tässä sen low cost housingissa. Ja aluksi yleensä tässä pelissä niin haetaan töihin ja sitten pitää vähän tietenkin katsoa, että missä se työpaikka on, se on täällä Employment Office. Klikkaat sitä. Ja tää aika... Akne. Ei oo akme, vaan akne. Tää aika tässä alhaalla, niin tää on niin kuin, tää kuvastaa päiviä oikeastaan, ei niinkään kelloa, että sulla niinku viikon ajan sä niinku teet asioita, että aika menee niinku, yksi vuoro kestää yhden viikon. Mutta joo, sit sä voit oikeastaan mihin tahansa näistä firmoista yrittää päästä sisälle johonkin tehtaaseen, ehkä et pääse heti alkuunsa, siellä on sen verran kovat. Katsotaan pääseks janitoriksi sinne, niin, elikkä siivoajaksi. Ei ollut tarpeeksi kokemus siivoajaksi. Koitetaas kauppaa. $2 tuntipalkalla sinne. Hyvä, käydä siellä. Welcome to Black's Market. Lowest prices in town on pickled octopus. Work. Elikkä nyt sitten tehdään töitä, tehdään rahaa. $2 tuntipalkalla. Peruspalkka. Eli $16 tuli
8x2, joo, se on niinku päivän duuni, $16. Food for one week, $30, se on kyllä halpaa, kyllä ei enää ole niin halpaa ruokaa kyllä. Ja nyt niinku viikko loppuu, ja jotta sä pystyt syömään jotain, niin oikeastaan pitäisi käydä syömässä niinku varmaan jotain niinku pikaruokaa, koska tää viikon ruoka menee pilalle, mutta mä tullaan kuitenkin tosta noin. Done. Nyt on sitten Jonesin vuoro. Mitä Jones nyt sitten tähtää tehdä? Sekin menee hakemaan työtä. Samaan työpaikkaan tulee. Nyt tulee kilpailu kyllä. Kaksi siivoojaa. Siellä tulee ihan mieleen Coming to America, missä on Eddie Murphy ja Arsenio Hall. Paitsi niin aivan ne oli töissä tuollaisessa burgeripaikassa. Mä sen kävi syömässä ensimmäisenä siellä, niin no, se on tietenkin tärkeetä. Hamburgerilaiset on kalliimpia kuin viikon ruuat. Niin on, ja sitten tässä tietenkin haetaan koulutusta sitten, että sä voit saada parempaa työpaikkaa. Ja hän meni ensimmäisestä Jones vähän opiskelemaan. Mua ei kiinnosta opiskella. Mä teen vaan töitä. $2 tuntipalkka. You played stickball this weekend with the neighborhood kids and ended up wrenching your back and spraining your ankle. Joo, meni $61 siihen, kun pelasin vähän naapurin lasten kanssa vähän keppipalloa. Wild Willie rips off another apartment. Okay. All your food has spoiled. Okay. No nyt me voitais kyllä, joo, ehkä kans opiskella. Meillä on jonkun verran rahaa. Welcome to high junior college. You may select the class. Kyllä taas, jo useasti täällä pystyy käydä hakemaan vähän niinku palkankorotusta. Paitsi ei nyt. Sorry. Ei saanut edes toista työpaikkaa. Nyt ei ole muuta kuin vaan painaa. Taas se ruoka. Dollarilla kasvanut muuten ruoan hinta, vai oliko se 30? You spent the weekend listening to the newlyweds in the next apartment set up a new waterbed. Ja sitten tietenkin kaiken näköisiä tämmösiä kuluihin menee koko ajan rahaa. Our butcher tässäkin loves niin lääkäri käydetään muun. Hinta, no, ruoka nousee koko ajan. This is my first job, so forgive me if I totally mess up your order. Perus. Tuolla Jonesilla alkaa olla rahat vähän lopussa. $13. Se perkele sai tutkinnon nyt. You sat around and played solitaire all weekend. Perus, niin kuin mäkin tein joka viikonloppu. Pelaan vaan tietsikkaan joka viikonloppu. Nyt munkin kyllä tulee sinne olla. Paitsi tässä on kyllä semmonen pikku juttu, että vuokra pitää maksaa ihan pian. Sorry. Jumalauta, mä en saanut vieläkään tota niinku kassan työtä. Nyt pakko painaa nämä duunit loppuun, että mä voin maksaa vuokra. Ja tässä aina välillä saattaa tulla ryöstö, jos painaa done. Se tulee tuolta pankin takaa. Toivottavasti nyt ei tule. This weekend you won first prize in a beauty contest and collected $10. Tulee Wild Willie ryöstää sut ja kaikki sun rahat menee. Perkele, se tekee samat jutut, mutta sillä on vielä tutkinto. Sorry, didn't get the job for the following reasons. No openings. $0 ja vuokra ensi kuussa. Will that be all? Se vetää kyllä noita hampurilaisia kyllä siihen malliin kyllä, että koton keskivartalo kyllä vähän leviää. Se ei oikein optimoi tuota sen liikkumista, kun se menee ees taas tuonne noin. You spent the week. 325. Aika halpa vuokra. Tosin mä asun low cost apartmentissa. Pakko syyä. Noin. Käydäs nyt se
Menisikö jos optimois... ei, kyllä mäkään nyt maksaa sen näin. Welcome. Käyköhän se panee tätä mojaa aina viikonloppuisin. Tai aina silloin, kun on vuokranmaksu. Tässä pitäisi olla se viides vaihtoehto. Maksa luonnossa. Musiikkikin on vähän semmoista kuin... myöskin tuon poroja. No niin. Sitten... koitaan saada tuo tutkinto valmiiksi. No time is left to go to class. No time is left to go to class. You watched the torrid romance movie Librarian's Dilemma this weekend. Jumalauta, se sai paremman palkan kuin minä siivoin. Congratulations, you got the job. Miksi sä vaihtoit työpaikkaa eri firmaa vielä? Samaan palkkaseen. Jones, what is your problem? Aa, se haluaa olla töissä hampurilaisbaarissa, kun se haluaa syödä niitä hampurilaisia halvemmalla. Nyt se tutkinto perkele ja sitten parempi palkka. Nyt saman tien. Nyt mitäs me haetaan? $0 tilillä. Pitäis koittaa tätä teurastajaa? Sorry. Ei jumo, ei niinku lähelläkään. Great. Hei, nyt ollaan kassalla töissä. Nyt ollaan niin polleet. $121. If you wanna write a check, I need eight. You spent the weekend examining yourself under the fluorescent lights in the nyt se lähtee. $7 tuntipalkalla. Nothing can stop us. Tässä ihan innostuu. Mä sanon, tää on hyvä peli. Tää perkele on kyllä vauhissa, kyllä. Kun se ei maksanut sen vuokrasen, niin sieltä lähtee joka palkasta vähän rahaa pois. No niin. Mitäs nyt? You need new clothes. Se on muuten oikeesti tärkeä juttu. Se jätkä kävelee kohta alasti, jos se mä vain ostan uusia vaatteita. Katsotaan, palkkakorotusta saa. Hetkinen, se on muuten huonontunut se palkka. No education, eli mä tiedän, että tota paikkaa ei saa ilman koulutusta. Tuolta Z-Martissa on halvalla vaatteet aina välillä. Siellä ei nyt oo vaan, tietäskään. Dress clothes. No ehkä mä ostan semmoset. Onkohan liian hienot tohon duun? Sitten vähän opiskelee. No niin, nyt on kyllä playboy kyllä. Toivottavasti se ei oo pukeutunut liian hienosti, sekin saattaa olla. Akateeminen. Business puoli. Trade school. You drove the senior citizens bus this weekend, and they drove you crazy. Your landlord has garnished some of your wages. Welcome to QT Clothing. Thursday is double shoulder pad day. You know, a little tummy tuck would take care of that slight pucker in the back. Your landlord has garnished some of your wages. Niin, se lähtee nyt rahaa, kato siitä palkasta, kun se ei maksanut vuokraa. Katsotaan sitten pääseekö mä, koska mä teet töitä näissä vaatteissa, nää saattaa olla liian hienot vaatteet. Ei, ei ole mitään ongelmaa. Hyvä. Mutta ei liikaa tehdä duunia, kun se on se tutkinto on tärkeämpi. Nyt tuli hyvin katsottu. Nyt tuli opiskeltu puolet viikosta. Tää ei syö, tää ei maksa vuokraa. Your landlord has garnished some of your wages. Did you want a handful of ketchup packets with that? Niin just. Mitä sä syöt viikonloppuna? Sellaisia ketsuppipusseja. Ketsuppipusseja. Ei helvetti, taas vuokra. Nyt.
aika helposti. Ruokahinnan vaan kasvaa koko ajan. Nyt on kyllä pakko koittaa parempaa palkkaa kyllä. 7-11. Ei, se ei vaan mene. Se ei vaan mene. Ehdinkö mä vielä yhden? Ei, nyt tulee kiire. Kato. Oi, mene. Ei jumalan kautta, se ei ehtinyt siihen, niin nyt ei vuokra maksa. Ei ole sillä verran ole mitään väliä. Samako se on, maksat sä sen vuokra sun palkasta vai et oikeesti loppujen lopuksi? Varmaan ei kannattaisi maksaa yhtäkään vuokraa. Olla tavallaan niin kuin käyttää se aika vaan niin kuin tuon työn ja tuon opiskelun välillä vaan koko ajan, ettei niin kuin liiju kartalla mihinkään muualla. Tai oikeastaan tarvitseeko edes käydä töissäkään? Jee, nyt voin ottaa saman tien uusi kurssi. Trade school. Nyt se parempi työpaikka. Koitetaan assistant manager. Sorry. Mitä vi... Mä en saa sit tommosta duunia. En mä varmaan pääse mihinkään. Ei auta. Your landlord. $30. No niin, nyt se tuli. Ei, mä ajattelin, että se on mut ryöstetään. Se näytti siltä. Se tulee tyttyyn. Oh, you look good enough to eat. Jei. Mitä nytkä vaatteet sillä? Ai luoja. Fancy. Your landlord garnished some of your... Se kyllä vetelee kyllä tuota karttaa edes taas kyllä. Here or neither? One of your filling. Ei auta muuta kuin opiskella vaan, se on varmaan tämän pelin tärkein pointti. Your landlord. Which you spent the weekend examining yourself under the fluorescent lamp in the bathroom. Yuck. Congratulations. You've been given a raise. Nyt on sama palkka, sama duuni. Your landlord garnished some of your wages. Almost good enough to eat. You crawled around on your knees chasing snails this weekend. Okei. Nyt se toinen tutkinto. Näin. Nyt homma alkaa varmaan rullaamaan. Koitetaan parempaa palkkaa nyt, tää parempaa työtä itseasiassa. Mitä helvettiä? Noniin, teurastajaks pääsi kahdella tutkinnolla. Your landlord garnished. You spent your weekend trying to remove the mildew between the shower tiles. Your landlord garnished some of your wages. Jones, sä et tiedä kyllä yhtään, mitä sä teet. Tai you can find us in any town. Just follow the trail of empty wrappers. KFC in Oakhurst. Perus, Elvis elää. Elvis lives. Oho, onpa hieno kämppä. Mä en muuten käynyt yhtäkään niinku päivää ottanut relaa. You washed in... Käydäs mekin kattomassa. Noniin. Palas mulla nyt goals. Mä oon ihan pikkasen johdolla Jonesia.
mulla on rahaa 2,50 kympin tuntipalkka. Musta tuntuu, että vuokra on ihan turha loppuun, kun maksaa oikeesti. En jaksaisi. Paukutu taas tota insinööritiedettä. Ei nyt pitää syö. Se, syöminen on tärkeet sen takia, että jos sä syö, niin sulla tulee less time of your wages. From not eating, ja sit se viikko on niinku lyhyempi. Eli sitä ei kannata jättää. Voi ostaa kohta, voi olla rahaa ostaa vaikka jääkaappi. Sitten ei tarvitse koko ajan ostaa tätä viikon ruokaa. Ei tässä pysty vähän niinku menemään eteenpäin tässä. Your landlord garnished some of your wages. You watched? Ei tässä auta muuta kuin vaan opiskella. Engineering. Mitä on pre-engineering academic? Electronics. No. En ole ihan varma, mitä ne niinku oikeastaan todellisuudessa tarkoittaa. Oh, hei! Assistant manager! Aika kova. Aika kova. You spent the weekend examining yourself under the fluorescent lights in the bathroom. Yup. Kato, nyt less time due to hunger. Nyt sillä on vähemmän aikaa opiskella, tehdä töitä. Tää se nyt koittaa oikeesti. Ei helvetti soiko. Se on sama paikka. Tai siis aikaisemmin. Would you like some deep fried? Ei siis kannata ostaa hampurilaisiksi, ne on tuplasti kalliimpi kuin se viikon ruoka siellä toisessa. Vaikka se menee pilalle se viikon ruoka, niin so what? Se on halvempaa. Enrollment fee is the amount in. Would you like to enroll? Thank you. You may select the class of your choice. Se menee kans elektroniikkaan. Koska kaikki haluaa päästä tuohon factoryin töihin, niin siellä on paras palkka. Katsotaan, jos nyt vaikka vähän sen opiskelis lisää. Sorry. Ei sentään manageriksi päässyt ihan tosta noin vaan. Your landlord You pitched horseshoes in your apartment all weekend. The people downstairs love you. Something else with that? Kyllä me voitetaan, Jones. Kyllä me voitetaan sen. Kyllä me voitetaan sen. Se on muuten perkele edellä taas tossa. Ei, mut mulla on pre-engineering. Sillä ei ole insinööritiedettä. You took a friend out to a pizza. Hymy pysyy kyllä hyvin päällä tällä jatkalla. Nyt jumalauta päästään ihan varmasti tehtaalle töihin, jolla on ihan hullu palkalla. Machinist. No ei sitten. Mitä helvettiä? Ehenin käydä syömässä. This weekend you won first prize in a beauty contest and collected $10. Tämä varmaan vähän huonompi paikka sen tehtaalta. Ja sitten saada sitä kautta työhistoriaa. Did you want a handful of ketchup packets with that? The enrollment fee. Eikö tämmönen peli jos niinku lautaperinäkisi, kun semmonen Life tai joku vastaava, niin se on vähän saman tyylinen. Your enrollment fee. Jos muistan oikein. Has been. Koitas nyt äkkiä. Your landlord garnished some of your wages. Sillä ainakaan rahaa toi jävällä kyllä. You spent? Rent is due. En jaksa maksaa sitä, niin nyt mennään sen tehtaalle duuniin. Sorry. Ei jumalauta. Eli palkan alennus tuli nyt. Well, your landlord garnished some of your wages. Tosta on muuten parasta heittää vähän pankkiin, vähän massia. Welcome. Tätä voi ostaa nyt jotenkin osakkeitakin jopa. See the broker.
kultaa, no mitä se ostaisi? To a cheap restaurant. Nyt meni vähän taaksepäin, kun toisaalta päästiin sen tehtaalle vihdoinkin töihin. Siellä voi olla hyvät palkat. Your landlord garnished some of your wages. Mä käyn ne maksanut vuokraa. No niin kuin sut tossahan se menee. Vuokra ei sieltä ottaa. Welcome to the rent office. Mitä? Where Sunday is double rent increase day. Ottaako se vähän paremmin asunnon? Aa, no niin, se meni tonne. You'll fit right in. Vasempaan kulmaan. You spent the weekend. Yes. Engineering. Saisiko vähän paremmin? Ei vittu. Näin. Sorry. Ei, experience and history. Eli siis vaan täytyy vaan tehdä duunia. Your landlord garnished some. Sit vaan saa sen paremman palkan saman tien. Näin se menee. You went out and caught your own frog legs this weekend. Poor work history, no experience. Sehän tulee vaan tekemällä. Yeah. Would you like a prepubescent irradiated kung fu tortoise statuette with that? Sierran peleissä, seikkailupeleissä, muun muassa Space Questissa, niin tää sama Monolith Burger oli tulevaisuudessa. Hauska. You spent your... You need your clothes. Okei, okay, sekin vielä. Tehdään your nyt sit tuunia. Saadaan tosta vähän. Saatiin siitä vähän. Nyt ei muuten syönyt yhtään mitään. Welcome. Ehtisikö syödä burgereita? Ehti. Welcome. Well that. Yes. Tää menee ihan kohtalaisesti tää peli. Ei ehkä ihan niin hyvin kuin vois, mutta kyllä se tästä. Have a nice day. Salmari, sillä on kyllä hyvät tutkinnot kyllä alla. Munkin pitäisi kyllä saada lisää tutkintoa. Mut kun sitä käytännön kokemusta tarvitaan, ei riitä pelkät tutkinnot. Did you want a handful of ketchup packets with that? Se kyllä niinku vetelee kuin ihan minne summittain toi tyyppi kyllä. This... Ehkä mä nyt vielä työskentelen ja otan pankan korotuksen. Koitetaan nyt. Nyt se tulee. Nyt mä... I can feel it. Sorry. Noni, mä sanoin. Yes. You read the romance novel, nurses mä duunaan niin paljon duunia, että mä saan jääkaapin. Take some home for your family too. Oikeastaan tässä pelissä niin ei ole mitään muuta pointtia, kun vaan paukuttaa noita opiskelua aluksi tosi paljon. Saadaan helvetin paljon palkkaa ja sit vaan ostaa tarpeeksi tavaraa ja sit sä niin voitat pelin. Eikö se ole vähän niin kuin kaikki tekee tällä hetkellä? Ne tiesi jo 90-luvulla. Your enrollment fee has been accepted. You play. Vuokraa ei tarvitse maksaa. You are not. What? Miten niin? Mulla on rahaa ostaa uusia vaatteita. Onneksi mä vein tänne pankkiin. Hoho.
Jeez, eikö ne olekaan sen paremmat vaatteet? Katsotaan se. No niin. Oho, nyt on kyllä kova jätkä kyllä joo, salkut ja kaikki. Ei kerke ostaa safka, kerkes. Tää menee paremmin kuin mä kuitenkin. San Diego to play in the over the line tournament. Joo, siis miksi mä pelaan tällaisia pelejä? Mä voisin pelata vaikka mitä Call of Dutyä ja Fallout 4 ja uusinta Tomb Raideria tai ihan mitä vaan. Niin tää menee vähän samaan kategoriaan kuin urheilupelit. Tämmöset ikivanhat tämmöset hömppäpömppäpelit. Et näissä on tosi matala kynnys aloittaa niinku pelaamaan. No niin, nyt se sai ryöstöt. Bye bye. Ja näitä on niinku hauska laittaa päälle vähän niinku silloin täällä. Vanhat pelit oli paljon matalamman kynnyksen pelejä. Eli tarkoitan sillä sitä, että vaikka joku Fallout 4, niin se vaatisi se tietysti niin mielentila, että sä jaksat lähteä oikeasti niin paukuttaa sitä niin tehtäviä ja käyttää tuntikausia siihen aikaan, koska eihän se etene tuommoisessa pelissä mihinkään missään tunnissa tai kahdessa. Ja siitä varmaan syystä ihmiset ei pelaa hirveän mielellään semmoisia isoja pelejä pelata. Mutta sitten taas mun mielestä kännykkäpelit on niin liian yksinkertaisia. Taas niissä ei niin tapahdu yhtään mitään, jotain Angry Birdsia päivästä ja viikosta toiseen. Itseasiassa nyt ei kouluttauduta, vaan duunataan. Your landlord garnished some of your wages. Sorry. Tää nyt ei mene ihan niinku pitäis. Your landlord. Pitäisikö vähän relata? Ehtii relata tunnin. No. You went to San Diego to play in the over the line tournament. It really accentuates those pectorals. No. Tuo jäbä on mielenkiin, jos on vittu kaupassa töissä. Loser! Our burgers aren't broiled or fried, they're poached. Eikö poached tarkoita nyt, että se on niinku metsästä? You volunteered to take a look. Aivan. Nyt kun sais oikeesti vähän paukutettua tätä. Your landlord garnished some of your wages. Nyt mä en osta jääkaapin. Welcome to Socket City. Se olikin noin halpa. Thank you. 362. Voiks me mitään ostaa vielä muuta? Stereot. Mikroaaltouun. Stereot. The end of thing. No. Yes. You took a friend out to a cheap restaurant this weekend. On hyvin asiat. Paremmin itse asiassa. Sitä Quake 1 pelaamista jäi sellainen fiilis, että eikö meillä pelata vähän niin kuin lisää sitä. Se on oikeasti hyvä peli. Mä oikeasti jäin miettimään sitä, että hetkinen, että pitäisikö tää pelata niinku oikein pidemmän? Seuraavaksi voisiko ottaa tätä yli Quake 2. Mä muistin, että sekin oli aika makea peli. Siis meni samaan kastiin. Ei tietenkään niin hieno. Se asuu sellaisessa hienommassa asunnossa. Mä oon vaan tämmönen tehtaanjohtaja, joka asuu tuolla loukkoisessa. Nyt mä oon kyllä vääntänyt niin pirusti duuni, että luulisin, että mä saisin paremman työpaikan, paremman palkan. Mä sanoin. Ei sentään. Oho, olisi voinut muuten ostaa ruokaakin. Voi vitsi. Our pure beef burgers have half the soybeans of the other leading brands. The enrollment. Nyt on kyllä tosi alhaalla kaikki hinnat. Would you like
tässä pelissä on vähän niin kuin tämmöistä inflaation kaltaista niin kuin vaihtelua hinnoissa ja palkoissa. Et parhaimmillaan niin kuin kaikki maksaa helvetisti ja palkat on hullun korkeita. Ja sitten tulee inflaatio ja kaikki hinnat laskee, mutta palkat jää tosi korkeiksi. Sitten sä voit käydä ostaa kaikki mahdolliset kamat tosi yksi helpolla. Okei, siinä tuli... What? Kuinka paljon tulee laskua? Stereotkin hajos. Hei, mullahan rahaa vaikka kuinka paljon. Nyt mä kyllä maistan paremman kämpäitä. 271 security app. Nyt on todellakin tää niinku matalan hintojen niinku kausi, koska se on halvempi kuin toi satanan paskalaiva, missä mä asun nyt. Onko vähän siisti? Ja stereotkin siellä valmiiksi. Oh. No, takas peli. 4 viikoksi safkaa, noin se menee. Ja vielä ehtii tehdä puoli tuntia töitäkin. This weekend you had to bail your nephew out of jail. Rent is due. 436. Se maksaa siis lähes paristaa dollaria enemmän vuokraa samasta asunnosta kuin minä. Mitäs meni hätäilemään? Please tell ja nyt se nousi muuten taas se. About, I mean us. Ah, hei, toi muija oli. Se oli kunnon puuma. Mä arvasin oikein. Please dispose of trash properly. Sen takia se on tossa molempia asuntoja kämppien vieressä, se rent office. Mä näin sen silmistä. You played... Nyt pitäähän miettiä, mitä mä olen tekemässä. No eipä tässä oikeastaan mitään muuta kuin nyt vaan tekee vaan rahaa niin pirusti. Okei, okay. Ei sitten. Meillä on siis toi, mä voisin ostaa nytte pakastimen, hellan ja televisio. Nyt on kaikki pelit ja vehket lähes. No. Yes. Sir. You went bowling with friends this weekend. Help yourself to a piece of our new 90-foot compressed salad bar. Joo. Jones on ollut töissä Black's Marketissa niin kuin lähes tulkoon koko tämän pelin. Welcome to Z-Mart. Our overhead is so low, we hire only midgets. If you don't see what you're looking for, look underneath something else. Ihan päätöntä toi sen meno. You played. Relaksoitetaan hetki. Noin. Hieno telkkari. Ihan uusinta mallia laajakuva. Right. Goal 7064. Elikkä niinku nää on saavutettu. Enemmän happinessia, enemmän helvetisti enemmän cashia. Okei. Okay. Mitäs se on saavuttanut? Se on samat saavuttanut kuin minä itse asiassa. Paljon meillä on safkaa. 0 taas rahaa. Net worth 343. Tarkoittaa siis kaikki omistuksen yhteissumma. 2 viikkoa safkaa. Okei. Okay. Yes. No niin, nyt ollaan tehtaan johtajia. Ei huono. No
you thought about what you would do on your next turn. Veikkaa, että tää on aika lähellä loppua tää pelikohta, kun saadaan toi onnellisuus ylös ja rahat. Mutta tässä voi tulla kyllä kilpailu vielä tän Jonesin kanssa kyllä. This is my first job, so forgive me if I totally mess up your order. Tehdä. Käytännössä vaan paukuttaa palkkaa helvetisti, ehkäpä. No tällä menolla se kyllä ei voita kyllä mua. Mutta onnellisuus, sitä mä en ihan varmaan, onko se sitten niinku... Tuleeko se onnellisuus niinku tavarasta vai mistä se tulee? Vai siitä, että se vielä relaksoi sun kämpässäsi. Helvetti. Me ei voida hävitä Jonesille. This week only, buy two burgers and get the shakes for free. Pelais nyt hemmetti nopein. This weekend. Sitä safkaa. Mitä kaikkea meillä nyt oikein on? Me puuttuu VC, kasetti. No, mikä sen soitin se on? Mikä on VCR Suomi? Mä en enää osaa edes puhua. Kasetti soitin. Videokasetti soitin. VHS soitin. You sure know? Stereot on, mikroaaltouuni ei oo. Thank you. Nyt olisi varaa ostaa hotta. Aika kova. Näin ei vissiin oikeesti enää mitään tarkoitusta. You had your marble repainted this weekend. Mukava viikonloppu. Would you like some Thousand Island, secret sauce with that? Niin se Mäkin salainen kastike on. Saarioisten hampurilaiskastike. Salainen. Mitä se aina tekee, kun se menee ulos takas sisään, ulos? Why he do you this? Drove. Why he do this? Vaikka mulla ei se rahaa maksaa, mutta no eihän mulla tietenkään. Goals, 77. Onnellisuus on ihan kohta huipussaan. 17 tuntipalkka. Factory. Yes. Tietsikka vielä ostamatta. Kyllä. Musta tuntuu, että vuokraakaan ei tarvitse käydä maksamassa. Ehkä me mennään nyt maksaa se kyllä se. Kyllä tossa nyt on. Ehti relaksoitua. Me puuttuu vielä tietosanakirjat sieltä ylähyllyltä. Tää maksaa tota hullun kallista vuokraa. Nyt on selkeästi hinnat menossa ylöspäin, palkkakin nousee sitä myötä sitten. Suomessahan se menee toistepäin, hinnat menee ylöspäin ja palkat laskee. Tai ei nouse ollenkaan. Kiitos meidän johtajien. Mitenkäs eri puolilla Suomea, niin kuin ei pääkaupunkiseudulla, niin minkälaiset työolosuhteet ja työtilanne on niin kuin eri paikkakunnilla Suomessa. Et miltä se näyttää nuorten silmistä katsottuna? Että onko pakko muuttaa pääkaupunkiseudulle tai isoihin kaupunkeihin, vai löytyykö töitä? Kiva kuulla. How about a $250 extended factory service warranty replacement guarantee? Voisin kuvitella, että on vähän huonot näkymät näillä tämmöisillä tehdaspaikkakunnilla. Sitten Nokiat on lähtenyt ja you sat around and played metsä puuteollisuutta pistät ajeta alas. No niin, relaksoidaan vähän sen nyt vissiin kaiken lisää onnellisuutta. Nyt on kyllä jännä, kun en oikein ihan varma mitä tässä pitää tehdä vielä. Konserttiliput. Works of Capote. Atlas. Ostetaan kaikenlaista. Nope.
kaikenlaista. Palkkakin voisi ehkä nousta. Ei, se ei nouse. Note. No niin. You went to the theater this weekend and saw the one man version of Cats. Yhden miehen näyttelemä versio kuuluisesta, take some home for your family, kuuluisesta näytelmästä, teatterinäytelmästä Catsista, jossa on siis yleensä kymmeniä ja kymmeniä näyttelijöitä. Have you noticed our 83 piece steak knife set? Köyhää. $4.95? Köyhää homma. Tuo Z-Martissa on siis aina värillä se dictionary, tai joku mikä se onkaan, se ylähyllyt. Grand Canyon designated national landfill. Ihme vitsi. Kato, se on Wild Billy vetänyt tuplasti siltä ja rahat. Mulle ei ottanut kertaakaan. Wild Willy has lifted another wallet. Noni Jones. Anna mennä nyt. Koita nyt Jones. Hävit kuitenkin peli. Sekin olisi pelkkää. Mulla puuttuu vielä toi computer, joka on muuten paljon kalliimpi kuin se oli viimeksi. Se pitää vielä ostaa. You have front row. Goals. 82. No niin, enää raha. Ja se on sillä selvä. Tarkoittaakohan se, että pitää myös sijoittaa? Se voi muuten olla. Se voi muuten olla. No niin, yes, yes. Ei, mihin se menee? No, ostetaan sitten ruuat sitten. No piti mennä siis pankkiin sijoittaa tallettaa rahaa. Tämä on lähellä loppua. Tämmönen hauska tunnin rykäsy. Kahvikupposen ja aamupuuron kanssa. Would you like a prepubescent irradiated kung fu tortoise statuette with that? Mug for coffee. Tää on muuten mun mummon kahvimuki. Ja tää on kaiketi yli 30 vuotta vanha kahvimuki tai jotain semmoista. Tää on tämmöstä kuuluisa sarja kuin Staffordshire Earthenware. Jostain englannista. Remember, no food is better than our food. Ei löydy kuin eBaystä enää noita ton näköisiä kuppeja, jos oikein katoin. Ihmisten käyttäminen. Nyt. Miltä näyttää goals? 78, oliko se äsken itse asiassa 80? Varmaan oli. Eli toisin sanoen, jos sä ostat tavaraa, niin se alentaa sun rahatilannetta, mutta nostaa sun tyytyväisyyttä. Se vissiin menee vähän silleen. Joo, näin se on. Näin se on. Eli sä et tarvitse tallettaa sitä rahaa, se on, riittää, että sulla on sitä rahaa. Ostetaanpas nyt sitten täältä vähän vaikka kultaa. Nääkin voi, on, no, onneksi sijoiti. Ei saanut paljon, ei saanut paljon. 22 dollaria tuntipalkka, nyt ollaan kuule koviksia. Ottaa huomioon, että peli lähti siitä, kun mulla oli 2 dollarin tuntipalkka siivoajana. Nyt mä oon tehtaanjohtaja. Kuka vaan voi onnistua elämässä, kyllä vain pelaa oikein korttinsa alussa. Eli opiskele, tee töitä, jätä syömättä, jätä vuokra maksamatta. Osta viikon ruuat mätänemään ilman jääkaappia. Try our new licorice and liver shake. Tää on se. Aika yksinkertainen resepti elämiseen. Mr. Whipple found squeezed to death in apartment. Didn't understand that. Se ostaa nyt alkaa olla epätoivoinen, kun se ostaa lottoa. Pahat pojat tyyli. You read all about the meat. Pitäisikö muuttaa takas tän? Sama palkka. Musta tuntuu, että se on siinä.
Ei muuten oo vielä. Ei muuten oo. Ostaa ihan kaikista halvimpikin osakkeet. Jos joku muistaa nää Wolf of Wall Street -elokuvasta, niin tää tarkoittaa nää penny stocks, blue chip stocks, et just että jos sä oot niinku korkea-arvoinen pörssiyhtiö, niin silloin sä oot niinku korkeammalla. Olisiko nyt sit ollut blue chip, ja sit niinku näet, että ne on kalliimpia. Sitten taas penny stocks on semmoset, kuka vaan voi listautua Jenkeissä, ja vaikka se on autotallissa sun tota yritys. Toisin kuin vissiin Suomessa se ei ihan oo ihan vissiin näin. Joku voi korjata, jos on väärässä. One of your fillings came loose this weekend. It's a good thing you're handy with a soldering iron. Would you like a prepubescent irradiated kung fu tortoise statuette with that? Prepubescent. Mitä helvettiä se tarkoittaa? New government study shows game players get sick too. Totta, muistakaa ottaa tauko välillä pelaamisesta. Tuo on kyllä ärsyttävää, kun se menee ulos, tulee takas sisään. Hyvä. Nyt jumalauta, eikö tää nyt oo ohi jo? Nyt se on pian ohi. Katsotaan vielä nopeasti, jos saisi vähän parempaa paukkoa. Noin. One of your fillings came loose this weekend. It's a good thing you're handy with a soldering iron. Tämä on ehkä hauskin vitsi tässä. Yksi sun paikka hampaista irtos viikonloppuun, mutta onneksi olet kätevä kolvin kanssa. Kuvitella vaan, kun joku kolmaa omaa paikkaa takaisin kiinni hampaista, kun on niin köy. Se voi vähän polttaa. Sillä on rahaa. Se ei nyt kyllä vaan tiedä, mitä se tekee. Se ei voi enää ehtiä. Firemen are always in heat. Ja taas. Olisikohan se siinä? You spent the weekend in the laundromat. Ei vieläkään. Niin siis se pitää odottaa 100. Joo, no joo, okei. Okay. Me odotetaan sitä 100. Muistaakseni saattaa olla, että se jossakin tilanteessa se palkkaa jopa 39 tätä tollaista. Voin muistaa kyllä väärinkin. Se oli siinä. Seuraava kierroksella. Tulee voitto. Semman peli on Jones in the Fast Lane sitten. Suosittelen. Laita linkin siihen kuvaukseen, niin voitte käydä pelaamista. Chromella näyttää toimiva ilman mitään flashiplayereitäkään, jos oikein katsoin. Et Firefox pyytää asentamaan flashin, mutta alkaa Chromen kautta, niin se toimii. Onko sitten jotenkin Chromin sisärakennettu se, tai onkohan mullista ollut asennettuna se sitten? Flash-peli. Welcome to the Pacific Kaiketi. International Joo, Grand kyllä. Gratuity Yield Bank, PIGGY. No charge for deposits. Vielä se jaksaa yrittää kyllä epätoivoisesti. Se teki alussa kriittisiä virheitä. Se ei syönyt. Would you like fries with that? Eikä se ole vaikea voittaa sitä sillä vaikeammallakaan tasolla, mutta kyllä se silloin joskus voittaa sitä. Sattuu esimerkiksi niin kuin, että se vie paremman työpaikan kuin sinä ja niin edespäin. Näin. Congratulations. Helppoa, kun osaa. Rahansa juoksee ihan tuolla taustallakin. Toi on muuten flashbugi. Ai ai ai. Hyvin tää on kyllä koodattu tää kyllä, kun miettii kuitenkin tää koko peli niinku Flashille. Eikä niillä mitään lähdekoodia ollu. Ne on käytännössä sellaan niinku
tämän AI itse rakentanut tähän näin. Ihan hyvin kyllä. Mut semmonen oli Jones the Fastlane. Kiitos osallistumisesta. Palataan taas seuraavan pelin merkeissä.